Eikö me osaa haetumatta? Joo. Ja minä annan täältä lähtömerkin ja Matti, joka ajan hyvä yleisö seuraa mysteerissä on kilpailua. Onko valmis? Valmis. Paikallemme valmiin. Sahakkaa! Joo, pojilla on yleisö, joka on hyvin. Tää on sitä vanhaa ja metsähaajaa. Aika hyvin menee. Siinä on tuota... Tervetuloa, kiitos, että olette mukana.
Opinnosta ja pannaan se ylös.